Ja sittenpä olisi diippiäkin diipimmän univideon aika. Kyllä ne joka kohta täytyy sotkea. Minkä takia? Herkule. Siellä on näköjään eväshetki menossa. Vai mitäs nää oikein sieltä tongit? Joo. Tosissaan. Olin pottukoiran kanssa katsomassa kotiteollisuuden keikkaa. Eikä mitä tahansa keikkaa, vaan semmoista 550 desibelin keikkaa. Hynynen ilmoitti keikan alussa, että ääntä lähtee sitten 550 desibeliä. Varautukaa siihen. Se on nimittäin ihan kuhtalainen räminä, mikä lähtee, jos 550 desibeliä. Milläpäs lähelle tulee tämä kaveri? Kesyjähän nämä on. Etkö mukaan välitä meikäläisen lähelle tulosta mitään? No, sitähän minäkin. Kaveri lähti swimmailemaan. Niin, tosissaan siellä oltiin keikalla. Ja tästä keikasta tekee hieman erikoisen muun muassa semmoinen seikka, että katselimme ja kuuntelimme tätä keikkaa pottukoiran kanssa semmoisen aivan helkutin ison ja hienon maasturi, Audi maasturin takapenkiltä. Sillä ehdolla, sinäkin kun rupesit nauramaan jo tälle meikäläisen unelle. Jumaliste, minkälaista ääntä piti. Sillä ehdolla saimme kuunnella ja katsoa tätä keikkaa sieltä Audin takapenkiltä, että emme mainitse. Nauratko sä silloin mulle? Sillä ehdolla, että kumpikaan meistä ei mainitse kalastuksesta yhtään mitään. Hänellä oli siellä kalastustarvikkeita, niin kuin sitten ihan sillä takaosassa. Niin sanoi meille, että hän inhoaa kalastusta. Että noi välineet ei ole hänen. Että sillä ehdolla saatte kuunnella ja katsoa täältä hänen auton takapenkiltään tämän keikan, jos ette mainitse kalastuksesta yhtään mitään. No. Ja sekin tekee tästä vielä vähän erikoisen, kun se Audin niin kuin sitten etuosa, minkä läpi katselimme keikkaa, niin se oli silleen niin kuin aukes. Tiedättekö, ihan niin kuin semmoinen koko se systeemi aukes. No, keikka alkoi. Älytöntä pauketta ja räminähän sitä lähti. 550 desibeliä. Sitten jossain vaiheessa kaikki hiljeni. Ihan siis niin kuin seinään. Naps. Ei kuulunutkaan enää 550 desibeliä. Vaan oli niin kuin zero. Ja Hynynen huuttaa sieltä lavalta, kun ei mikkikään toiminut. Ei siis ei yhtään mikään. Hynynen huuttaa lavalta, että tekniikan kundit, nyt äkkiä tänne, että mikä tähän tuli oikein näihin vehkeisiin. No, ne meni kahtelemaan niitä laitteita siellä, tekniikan kaverit.
Hynynen sitten huuti, että okei, no me pidetään pikkuinen breikki tässä, että jatketaanhan tuossa sitten jonkun ajan kuluttua, kun saavat kuntoon noin välineet tuolla jo vehkeet. Niin sitten pottukoira erehtyi tältä Audin omistajalta kysymään, että tekisikö sun mieli kuule kalakeittoa, että tehdään kalakeittoa. Että hän on kova kalamies, kalassa tykkää käydä ja hänellä olisi tuolla kuhia pari kappaletta. Tehdään kalakeittoa. Ja jumalista tämä Audin omistaja sanoi, että hän teille juuri ennen keikkaa mainitsi, että älkää sanoko sanallakaan mitään kalastuksesta. Hän inhoaa. Ja niinhän se sitten meidän katseleminen loppui sieltä autosta käsin tätä keikkaa. Ajoi meidät pois sieltä autosta. Ajoi pois autosta. No, niin siinä kävi. No, sitten jouduimme sieltä tosissaan ulkosalle. Ja Hynynen yhtye tovereineen käveli meidän ohitsemme. Kun siellä oli ne vehkeet pimeänä, laitteet ei toiminut. Ja Hynysellä oli semmonen aivan jumaleissönin iso harmaa karhu. Siis lemmikkikarhu. Ja Hynynen tuli siihen mun luokse sitten, että se jostain syystä ties mun niinku tämän YouTube-nimeen, että Gale, haluatko silittää? Mä sanoin, että elää jumaliste tuosta lähelle, että on niin hirveän kokoinen elukka toi kyllä, että en varmasti silitä. Et silitä vaan, ei se tee mitään. No, mä sitten silitin siinä ja sit Hynynen vielä sanoi, että haluatko kokeilla sille, että laitat pään sen suun sisälle? Niin mä, että oot sehän hullu, että en todellakaan. Että haluan täältä sun keikalta tai teidän keikalta ne lähteä ihan elävänä kyllä pois. Anteeksi, tästä videosta nyt tulee aika pitkä, mutta näitä univideoita on pyydelty, niin minä aina välillä näitäkin teen. Kaikki uneni tosin ei ole julkaisukelpoisia. Mä näen aika paljon niitä lucid dreams-unia, missä itse pystyy vaikuttamaan, niin siellä kyllä voi tehdä sitten ihan melkein mitä vain. Niin. Niin mä sitten Hynyselle tosissaan sanoin, että en todellakaan halua päätäni tämän sinun lemmikkikarhusi suuhun laittaa. Ja Hynynen sitten sanoi, että saat 100 €, jos laitat. Että se on 100 €. Että ei varmasti se aukaisee suun vaan ja pistät pään sinne ja sillä selvä. Että ei purase. No mä sitten, no voi jumalista, että kerranhan täällä elettä voi, että no, minäpä laitan. Kokeillaan. Ja mulla tietenkin kamera oli mukana. Videokamera. Ja no mä sitten laittoin pään sinne. Ja ei siinä mitään käynyt. Otin pään pois karhun suusta. Totesin Hynyselle, että nytpähän ainakin, kun tämän videon uppaan YouTubeen, niin kaikki YouTube-kanavani katsojat tietävät, että Galen pää oli sulon suussa. Se sulokarhu, mikä on tämä. Kyllähän te tiedätte. Ja nytpähän kaikki YouTube-kanavani katsojat tietää, että Galen pää oli sulon suussa. Ei, ja sitten, niin, mä sanoin vielä Hynyselle, että ei edes hengityskään haissu pahalle. Niin Hynynen vaan rupesi nauramaan räkäisesti, että vai oliko nenää tukossa. Siis aivan käsittämätön uni. Aivan käsittämätön uni. Ei tämmöstä, siis kun siellä muutamia henkilöitä aina epäilytti ja jätkä keksii nää päästä, niin voiko tämmöstä keksiä päästä ihan näin vaan? Tuskin. Minä kerron juurikin sen, mitä minä unta näin. Niin. Sielläkin nauraavat ja meikällä se unelee. Siinäpä se pääpiirteittäin oli. Oli uni. Heräsin sitten siinä jossain vaiheessa, kun pään otin pois sieltä karhun suusta. Että jospa se sitten jossain vaiheessa saa jatkoa tämä uni, että pääsimmekö keikan katsomaan loppuun asti ja näin päin poikkeen. Sitä odotellessa. 5 € huikopala oli aivan helkutin hyvä.
maha ei tullut liian täyteen. Mutta kumminkin nälkä lähti pääpiirteittäin. Eiköhän tällä nyt ala ruveta olemaan mittaa aivan tarpeeksi asti. Linnutkin nauravat jo tälle meikäläisen videon. Otsikkohan voisi olla, että hynyiselle ja pottukoiralle terguja molemmille tasapuolisesti. Vielä piti kävästä tuossa Lidlissä vähän illaksi herkkuja ostamassa. Katsotaanpas mitä tämä pussukka pitää sisällään. Noin. Siitä Krusty Krök Barbecue. Mikä toi? Kringle Cut. Grillimaustettu poimuperunalastu. Siitä semmoinen. Sitten pari Bonbon kaatissäkkiä original. On muuten aivan törkeän hyviä. Todella herkullisia. Ja sitten pari putelia sitivissyä. Semmoiset iltaherkut. Sunnuntain iltaherkut.